Okei, eli tässä meidän mallina Sari. Ja laitetaan ennen meikin aloittamista niin Sarille tänne Gattery Anti-Age kosteusvoide. Eli valmistellaan se iho sinne meikin. Sitten kun se on se kosteusvoide siellä imeytetty, niin laitetaan tää suin pohjustusvoidetta. Eli tämän pohjustusvoiteen tarkoituksena on iho tasotella. Ja tää toimii sellaisena myöskin kosteuttavana tuotteena. Tää ei sinänsä anna mitään sävyä tänne iholle, vaan lähinnä varmistaa sen, että siellä on kosteutta joka kohdassa sitä ihoa. Eli se tarkoittaa taas sitä, että se meikkivoide levittyy paremmin iholle. Eli noissa luonnon kosmetiikan meikkivoiteissa niissä ei ole hirveästi mitään viskositeettia, eli tarkoittaa sitä, että niissä ei ole mitään silikoonia. Eli tämä auttaa osaltaan, jos tuntuu, että se oma meikkivoide ei liuu siellä iholla, niin tämä olisi hyvä tuote siihen pohjalle. Ja annetaan se olla vähän aikaa siinä ja sen jälkeen ruvetaan perittämään meikkivoidetta. Nyt sitten aloitetaan tämä varsinainen pohjanteko. Eli nyt siellä on se kosteusvoide ja primeri ja sitten otetaan suilta tämä meikkivoide. Tämä on kätevästi tässä pumppupullossa ja tässä nyt tehdään ensimmäiset pumppaukset. Noin. Ja pari pumppausta riittää vallan mainiosti. Ja tässä versiossa mä käytän ensin sivellintä ja sen jälkeen sientä. Eli laitetaan meikkivoidetta tuonne iholle. Ja tää on sen verran paksua, että tehdään nyt tällä tavalla, että osio kerrallaan. Ja ensin pyöritellään meikkivoide tänne iholle. Pienet osiot kerrallaan. Kerrallaan sitten. Nenänpieli. Ja kuten tästä näkyy aika hyvin, niin tämä sivellin ok, se tekee ihan hyvän jäljen, mutta tässä näkyy aika hyvin nämä siveltimen vedon jäljet. Annan tuonne leukapielille vielä. Elikkä tää voisi mennä näin tää pohja, mutta mä haluan tästä paljon hengittävämmän ja tasaisemman näköisen. Eli sen jälkeen mä otan kosteen sienen ja viimeistelen tämän meikin. Eli tällä tavalla me saadaan nyt siitä meikkipohjasta ihan samalla tavalla peittävä niin kuin tuolla siveltimelläkin, mutta ilman niitä siveltimen vetoja. Plus se, että me saadaan se tasoitettua tää meikkivoide nätisti tänne ihoon. Se näyttää tasaisemmalta ja sanotaan, että se näyttää siltä, että ihan kuin siinä iholla ei olisi meikkiä, vaikka siihen on tosiaan laitettu ihan kiitettävä kerroskin sitä meikkituotetta. Eli nyt se lopputulos on sellainen raikas, ei pakkelimainen. Ja siinä on just sopivasti peittoa, eli se on tasoittanut ihon värin, sävyerot sieltä ja pohja olisi jo periaatteessa tässä valmis. Eli sitten kun ollaan saatu se pohja valmiiksi, niin puuteroidaan vähän se. Eli tämä on aivan niin sanottu vapaaehtoinen työvaihe. Eli jos tuntuu, että se iho ei tarvitse puuteria, niin sitä ei tarvitse tehdä. Mutta tässä tapauksessa niin laitetaan vähän tuonne poskille ja otsalle ja leukaan puuteria. Ja tässäkin tapauksessa niin kannattaa olla hyvin hillitty sen puuterin suhteen. Eli tässäkin niin käyttää sen käden kautta. Eli silloin ei tule sitä, että sinne tulisi taas sitä liikaa sitä tuotetta, vaan taas kerrostetaan, jos on tarvetta.
Ja tässä tapauksessa niin voidaan myös puutroida nuo luomet. Ja tämä tosiaan tehdään sitten kuivalla sienellä. Eli se on kätevä, koska siinä paketissa on sitten ne kaksi eri sientä, niin toista pystyy käyttämään kosteena ja toista sitten kuivana. Noin. Ja pohjameikki on tässä vaiheessa valmis. Sitten kun on tosiaan se pohja valmis, eli siellä on ne kaikki pohjustusvoiteet, meikkivoiteet ja puuterit, niin otan seuraavaksi poskipuna. Ja tämä poskipunan levitys tehdään myös täällä kuivalla sienellä ja taas sieltä käden kautta. Eli näin me vähän turvataan nyt sitä värin saantia tuolle kasvoille sitten. Eli saadaan se hillitysti ja taas sitten lisättyä, jos niin on tarve. Eli tässäkin niin tupsutellaan se tonne kasvoille ja tällä pitkällä sivulla taas niin voidaan häivytellä sitä sinne. Sitten puolelle sama. Noin. Sitten seuraavaksi niin laitetaan vähän varjostuksia. Ja tähän mä oon valinnut ihan tällaisen Zuin tummemman puuterin. Ja nyt kun tässä kuivassa sienessä on tätä poskipunaa, niin otetaan paperi. Ja vähän otetaan niitä ylimääräisiä punia tuohon paperille. Eli ei sekoiteta nyt varjostusta ja poskipunaa. Ja tässäkin sama juttu. Tässä mä käytän näin, että mä otan tästä vähän pidemmällä sivulla. Ja sitten laitetaan tonne poskiluun alapuolelle. Ja siis kuivalla tai täällä puhtaalla sivulla niin pystyy sitten häivyttelemään sitä varjostusta. Ja jos tekee varjostuksia, niin kannattaa katsoa aina sellainen mattainen sävy, eli ei mitään, missä on helmiäistä. Otsalle. Ja kun täällä kaulalla niin tänne ei laittu meikkivuodetta, niin täällä pystyy ihan rauhassa vetämään. Mutta tuolla kasvoilla niin mä suosittelen tästä vetämistä, koska se, että se vetää taas sen meikkipohjan, mikä me ollaan siellä tehty, niin pois. Eli se liukuu sieltä alta. Noin. Eli varustuksessa niin tosiaan käytin tässä tätä tummempaa puuteria. Sen olisi voinut sen varustuksen tehdä myös siveltimellä, mutta se ero on siinä, että tämä on niin iso tämä sivellin, se olisi joutunut litistelemään tänne. Mutta tässä sanotaan tämä muoto niin antaa aika hyvän jatkuman, eli tuo suipolla päällä ja sitten tonne, niin se antaa sanotaan sellaisen luonnollisen. Se asettuu sinne, mihin sen pitääkin, eli tuon poskiluun alapuolelle ja se on helppo vetää tonne itse. No. Ja sitten tässä on sellainen pieni kikka kolmonen, eli hänellä ei ole mitenkään tummat silmäaluset, eli en lähtisi viemään mitään hirmupigmenttistä peitevoidetta sen silmän alle, vaan tällä samalla meikkivoiteella, mitä käytettiin koko kasvoille, niin pystyy myös häivyttämään sitten hieman sitä tummuutta sitten tuolta silmäalta. Eli sormella viedään se tuote sinne ja sitten, katsotko vähän ylöspäin, niin häivytellään se sitten tällä sienellä. Näin se tuote periaatteessa ei viedä sitten turhaan sellaista pigmenttistä tuotetta, koska sille ei ole tarvetta, vaan vähän sitten häivytellään sitä silmäaluspintaa.
varjoa. Näin se silmäalune säilyy sellaisena luonnollisena ja sinne tulee just sopivasti peittoa. Ja jos esimerkiksi on hieman juonteita tuolla silmä alla ja ei ole hirveän tumma silmäalune, niin se asettuukin paremmin tuolla meikkivoiden kerrostamisella kuin sitten sillä peitevoiteella. Sitten täällä kuivalla sienellä niin pystyy myös mineraalimeikkipuuterin levittämään. Eli tässä mä oon laittanut mineraalimeikkipuuterin, niin mä oon laittanut ihan tuohon purkin kanteen. Ja otan siitä tällä sienellä. Ja tässä voi käyttää ihan kämmen kuppia tähän. Eli imeyttää sen vähän tonne sieneen. Ja sen jälkeen painelee. Eli tupsuttelee taas sitä tuotetta sinne. Yleensähän mineraalimeikkipuuterit niin totutaan sillä kapukisiveltimellä niin sanotusti pyörittelemään sinne ihoon. Mutta kun tää on tällainen sanotaan ohut sileä sieni, niin se painelu, niin se niin sanotusti sen imeyttää sinne ihoon sen mineraalimeikkipuuterin. Eli sitä ei tarvitse pyöritellä sinne ihoon välttämättä. Mä näytän vaan tämän tekniikan tässä eli painelemalla vaan. Ja sanotaan mineraalimeikkipuuteri on itse huomannut, kun se laittaa, niin ihon lämpö niin aktivoi sitä, eli se niin sanotusti tekeytyy sinne ihoon sitten paremmin. Mutta tässä oli tekniikka tuolle mineraalimeikkipuuterillekin. Se onnistui tällä sienellä.